Moikka moi! Tänään tuli viimeinkin helmikuun Boxy Charm ja se katsotaan tänään. Siis kuvaan tosinkin videon, jossa ei vaan akku kerki ole loppua. Helmikuun Boxy Charmin kortti tuli virtuaalisena jo tuossa viime kuun 13. päivä. Ja teemana on ollut Adore. Voin sen näyttää tästä. Eli ihan siis tämmönen pinkki teemainen, missä on tuommoista nauhaa, jossa lukee sitten Adore. Ja tähän boksiin sai tuttuun tapaan valita haluamansa tuotteen. Ja siitä minun valinnasta johtuen tämä boksi on aivan järkyttävän kokoinen. Tämä on kevyt, mutta tämä on siis niin kuin tämmöinen valtavan iso. Ei ehkä tästä kovin välity, mutta yleensähän on niin kuin reippaasti yli puolet tämän koosta. Mutta nyt kurkataan sinne sisältöön. Välillä pitää tuota puhelinta liikuttaa, että näyttö ei pimene. Ja sisältö näyttää tältä. Otan tämän boksin tänne alas. Ja aloitetaan viimeisestä ylöspäin. Järjestyksessä tavallaan alhaalta ylöspäin. Täällä on Pure 4-in-1 Correcting Primer. Tämän hinta on $17 ja tässä on 30 milliä. Ja on siis niin kuin must have ihonhoidossa niin hyvinä kuin huononakin päivinä. Tässä on muun muassa alueita, kookosvettä ja kofeiinia, ja sitten tämä pitäisi auttaa niin kuin tasoittamaan ihoa. Ja tämä on cruelty free, paraben free, vegan friendly, gluten free ja talc free. Luultavasti tämä lähtee kumminkin eteenpäin. Itselläni on aika paljon noita primereita ynnä muuta, niin tämä luultavasti jatkaa matkaansa. Tässä on epäsolekkaan. Kävin juuri suihkussa ja nämä on vähän viileitä, niin nämä vähän höyrystyy. Tämä on tämmöinen. Sitten seuraavana First Aid Beauty Facial Radiance Pads. Näistä on kuullut aika paljon ihan hyvääkin. Näiden hinta on $16 ja näissä on 28 kappaletta. Ja auttaa siis niin kun, tämä antaa turvallisen määrän glykolihappoa ja tämä niin kun kuorii, kirkastaa ihoa ja myös niin kun silleen tasoittaa myöskin ja antaa täydellisen pohjan niin kun meikkipohjalle. Että ei tule mitään semmoista rypelyä, vaan pitäisi olla ihan semmoinen tasainen pinta. Tämmöisiä en ole itse koskaan käyttänyt, joten tämä jää itselleni. Sitten löytyy Sealtelta. Sealtel London Everyday Vacay Coconut Setting Powder. Tämän hinta on $22. Ja tässä on, paljonkohan tässä on? Ainakin varmaan 30 grammaa epäilisin. Tämä on siis ihan valkosta. 15 grammaa. Ja tässä on tämmöinen rusetti. Lukitsee meikin pitkäkestoiseksi. Ja ilmeisesti tämä myös tuoksuu kyllä, tuoksuu kookokselle, joka vie sinut takaisin rannalle. Ja pitäisi antaa niin kuin, tasoittavan pinnan iholle. Ja sitten olla semmoinen niin kuin, ei öljyn rasvoitu, eli pysyy semmoisena niin kuin mattapintaisena.
Ja ei myöskään ole flashbackia, eli ei pitäisi näkyä sitten, kun ottaa valokuvan salamalla, niin ei pitäisi näkyä hohtoa. Tämä jää itselleni käyttöön. Aukasen sitten jossain vaiheessa, kun on noita muita puutereita saanut käytettyä. Sitten löytyy Alamark Cosmeticsin siveltimiä 3 kappaletta. Tämä on $36. Ja täällä on bronzerille oma ainakin. Ja sitten on tämmönen complexion brush. Ja sitten brightening brush, eli mikä niinku pitäisi kirkastaa ja sopia kaikille ihotyypille antaen saumattoman semmoisen lopputuloksen. Nämä luultavasti menee eteenpäin, itselläni ei tämmöisille ole tarvetta. Ja sitten viimeisenä oli se oma valinta tuote. Ja se on Iconic Londonin Day to Slay lumiväripaletti. Tässä on 20 sävyä ja hinta on $62. Ja se näyttää tältä. Tässä on tämän täältä pois. Noin. Eli mattasävyjä löytyy ja sitten ihan tommosia. Onkohan nuo? Kyllä, shimmereitä ja glittereitä löytyy tästä mattasävyjen lisäksi. Ja sivellintä ei ole, mutta peili löytyy ja tällä kertaa se tuli itsellekin ehjänä. Mutta semmoinen oli helmikuun BoxyCharm. Ja tämän kuun BoxyCharm onkin lähetetty jo viime viikolla. Eli ehkä tulee tämän kuun lopussa tai sitten ensi kuun puolella. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!